Saulin tietotoimiston uutiset. Tiistaina Otaniemessä oli tunnelmaa, kun Sauli, puolivallaton pankkimies, puhui salin täydelle yleisölle. Parikymmentä minuuttia riitti viemään kuulijan 1500-luvulta tulevaisuuteen, jonka ennustaminen on tunnetusti vaikeata. Aavistuksia tulevasta on kuitenkin nähtävillä. Siinä on se ehkä globalisaation toisen asteen ongelma, jota meillä ei ole nähty, että ei ongelma ole suinkaan se, jos suomalaiset yritykset menevät Kiinaan ja keräävät siellä vielä voittojakin. Mutta entä kun kiinalainen raha tulee ja päättää esimerkiksi strategisesti hankkia kaiken käytettävissä oleva huipputiedon ostamalla markkinatalouden ehtojen mukaisesti länsimaisia korkean teknologian yrityksiä niin paljon, että tietoa varmasti piisaa. Tässä on globalisaation toinen aalto, jota minusta ei ole Suomessa alkuunkaan riittävästi mietitty eikä myöskään keskusteltu. Tässä yksi yleisön esittämä melkein henkilökohtainen kysymys Saulille. Semi henkilökohtainen kysymys, jossa on esittää, mitä sä ajattelet, kun sä näet tuollaisen oman taulun, oman julisteen? Mikä tulee ensimmäisenä mieleen? Jaa, enpä ole muuten sitä huomannutkaan tänään, mutta samalta näyttää. Tähän ikään mennessä sitä on jo oppinut olemaan häpeämättä itseään. Ystävänpäivän kunniaksi yhden tiimiläisen kuvaamaa materiaalia Saulin ystäviltä. Kansalaiset, uusmaalaiset, äänestäkää Sauli Niinistöä. Hän on järkivalinta. Todellinen herrasmies suoraan Luxemburgin ytimestä. Ja kaikin puolin tosi hyvä tyyppi. Tykätkö Saulista? Me tykätään Saulista. Ja seuraavaksi katsomme, missä päin Sauli on loppuviikolla. Huomenna torstaina Sauli on mukana Helsingissä MTV3 Vallanjakajat vaali-iltamissa. Tuo ohjelma kuvataan kasinolla ja yleisö voi osallistua siihen Helsingin Rautatientorin jääpuistosta, joten sinne paikalle vaan kello 20. Perjantaina Sauli jatkaa maakuntakierroksiaan tällä kertaa Itä-Suomessa. Hän on päivällä tavattavissa Kouvolassa ja illalla Lappeenrannan Kiklin Marninissa vaalijuhlissa. Sunnuntaiksi ehdokkaamme palaa jälleen omaan vaalipiirinsä Uudellemaalle ja toivotaan, että aurinko paistaa, sillä vaalijuhla Nummi-Pusulassa Pusulan koululla alkaa kello 14. Tervetuloa näihin tapahtumiin mukaan ja viime hetken muutoksethan näette vielä nettisivuiltamme. Pysy Saulin sivuilla. Hyvää ystäväpäivää, ystävät ja viholliset.